Tervetuloa uuden vuoden päivän messuun. Tässä messussa Saara Eskola on kanttorina ja Urpo Heikkinen suntiona, ehtoollisavustajana ja tekstin lukijana on Anneli Romppainen ja minä Pauli Kivioja olen liturgina ja saarnaan. Kolmiyhteinen Jumala, siunatkoon Jumalan palveluksi. Muuta nimeä, joka meidät pelastaisi.
nimi merkitsee Herra on apu, Herra pelastaa. Siihen nimeen on turvallista luottaa alkavana vuotena. Tässä luottamuksessa käymme tunnustamaan syntimme synnin tunnustuskaavan 705 sanoa. Armollinen Jumala, tunnustan edessäsi, että synti on sitonut minut, enkä kykene vapauttamaan itseäni. Olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja torjunut käskyjesi siunaukseen. Sinä näet kaiken väärän, senkin mitä itse en näe. Armahda minua poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinun ei järky, eikä minun rauhan liittoni horju. Vanhan testamentin lukukappale on Jesajan kirjan luvusta 43.
Ja nyt näin sanoo Herra, joka sinut loi, Jaakob, joka sinut muovasi, Israel. Älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Kun kuljet vesien halki, minä olen sinun kanssasi. Kun virtojen poikki, ne eivät tempaa sinua mukaansa. Kun astut tulen lävitse, sinä et palaa. Eikä liekki sinua polta. Minä, Herra, olen sinun Jumalasi. Minä, Israelin pyhä, olen sinun pelastajasi. Uuden testamentin lukukappale on ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä luvusta 5. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, on syntynyt Jumalasta. Ja jokainen, joka rakastaa Isää, rakastaa myös hänen lastaan. Siitä me tiedämme rakastavamme Jumalan lapsia, että rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyjään. Sitähän Jumalan rakastaminen on, että pidämme hänen käskynsä, eivätkä ne ole raskaita noudattaa. Kaikki, mikä on syntyisin Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, tämä on maailman voittanut, meidän uskomme. Kuka sitten voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika? Sellaisia tekoja kuin minä teen, ja vielä suurempiakin. Minä menen Isän luo, ja mitä ikinä te pyydätte minun nimessäni, sen minä teen, jotta Isän kirkkaus tulisi julki pojassa. Mitä te minun nimeeni vedoten
pyydätte minulta, sen minä tein. Aamen. Olemme saaneet aloittaa uuden vuoden, joka on monessa merkityksessä juhlavuosi. Se on rakkaan isänmaamme 100-vuotisjuhlavuosi. Ja se on myöskin reformaation uskonpuhdistuksen 500-vuotisjuhlavuosi. Meidän omalla paikkakunnallamme myöskin on juhla. Kirkkorakennus täyttää tänä vuonna 210 vuotta ja kuntamme 150 vuotta. Ja sen vuoksi, näiden asioiden vuoksi myöskin juhlakellot soivat vuoden vaihtuessa. Me olemme näitä asioita ajatellessamme suuren kiitollisuuden velassa Jumalalle. Meillä on paljon kiittämistä häneltä. Ja kun jouluaikaa vielä elämme, niin ennen kaikkea meillä on kiittämistä tästä hänen suurimmasta lahjasta, vapahtajastamme Kristuksesta, syntiemme sovittajasta ja rakkaasta lunastajastamme. Niin kuin alussa totesin, tämä uuden vuoden päivä on Jeesuksen nimen annon ja ympärileikkauksen muistopäivä. Tämä ympärileikkaus, se lyhyesti sanottuna merkitsee sitä, että Jeesus tuli siinä lainalaiseksi. Niin kuin apostoli Paavali erässä Galattalaiskirjeen kohdassa, jota on nimitettykin Paavalin jouluevankeliumiksi, toteaa näin, että kun aika oli täytetty, niin Jumala lähetti poikansa. Naisesta syntyneen, lainalaiseksi tehdyn, että hän meidät, jotka lain alla olimme, lunastaisi, että me pääsisimme lapsen asemaan. Näin Paavali keskeisesti Jeesuksen syntymän ja ympärileikkauksen merkitystä ilmaisee. Ja kun Jeesus synnittämänä täytti tuon Jumalan vaativan lain, ei lailla ole enää valtaa tuomita häntä, eikä myöskään häneen uskovaa, jolle Jumala, jolle Kristus on lahjoittanut lain täyttämyksensä. Jeesuksen nimi. Jeesus. Enkelihän oli ilmoittanut siitä jo ennen hänen syntymäänsä, että hänen nimensä pitää olla Jeesus. Ja syykin enkeli sanoi Joosefille, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Eli Jeesus-nimi tarkoittaa vapahtaja, pelastaja. Ja näin tästä nimestä on todettu Raamatussa, että ei ole muuta pelastusta taivaan alla. Ei ole muuta nimeä, jossa pelastutaan, kuin Jeesuksen nimi. Ja Jeesuksen nimessä myöskin on lähetetty opetuslapset saarnaamaan. Luukkaan mukaan Jeesus lähetyskäskynsä antaa nimenomaan omassa nimessään
Minun nimessäni on saarnattava parannusta ja syntien anteeksi antamusta, alkaen Jerusalemista, Juudeaan, Samariaan ja kaikkeen maailmaan. Näin, kun Jeesuksen nimessä saarnataan, tuo nimi merkitsee ja edustaa hänen persoonaansa, ja se tarkoittaa sitä, että se on yhtä kuin hän itse olisi saarnaamassa, kuin hän itse olisi syntejä anteeksi antamassa. Näin me saamme sen ottaa varmana sanana vastaan. Tässä evankeliumissa, jonka kuulimme, tulee mieleen ajatus, luvattiinkohan siinä vähän liikoja. Joka uskoo, on tekevä samoja tekoja, joita minä teen, ja vielä suurempiakin. Ja mitä te minun nimeeni vedoten pyydätte, sen minä teen. Jos ajattelemme Jeesuksen suuria ihmeitä, kuolleista herättämisiä. Kuka meistä pystyy siihen? Ei kukaan. Mutta tässä tuleekin ilmi, että mitä ne ovat ne vielä suuremmat teot. Ne ovat vielä suurempia tekoja, että ihmisiä tehdään hengellisesti eläviksi. Jotka kuolleet ovat syntien ja ylitsekäymisten tähden, ne heräävät Jumalan sanan vaikutuksesta henkiin. Näinkin on kirjoitettu. Se on sitä suurempia, niitä suurempia tekoja. Ja niitä ei ollut oikeastaan mahdollista tehdä kuin Jeesuksen ylösnousemisen jälkeen. Kun saarna ylösnousemuksesta voitiin julistaa tapahtuneena asiana. Ei Jeesuksen seuraajia loppujen lopuksi ollut niin paljon, ei siellä ristillä ollut ristin juurella lopulta enää monta ihmistä. Muutamia naisia ja Johannes. Mutta vaikka hänen eläessään suuretkin kansanjoukot kokoontuivat häntä kuulemaan, niin monet myöskin luopuivat hänestä. Ja erään kerran Jeesus sanoo näinkin, että ketuilla ovat luolat ja taivaan linnuilla pesät, mutta ihmisen pojalla ei ole, mihin hän päänsä kallistaisi. Mutta sitten ylösnousemuksen jälkeen, ensimmäisenä helluntaina jo oli tuhansia uskojia, jotka kääntyivät Pietarin saarnasta, saivat uskomisen ja parannuksen armon, ja heidät myöskin kastettiin. Ja monia vastaavia tapahtumia on myöhemmin tapahtunut. Myöskin tuo rukouksen asia, Jeesuksen nimessä rukoi, se merkitsee kyllä suuria asioita ja se on voimakas ja väkevä rukous. Vaikka ei se tässäkään tarkoita sellaista automaattia, että Jumala olisi niin kuin automaatti, että hän toimii miten milloinkin kukin ajattelee. Vaan kun Jeesuksen nimessä rukoillaan, niin se tarkoittaa sitä, että myöskin tahto ja mieli on sama kuin Jeesuksella. Ja silloin rukoillaan sitä, mitä Jeesuskin olisi rukoillut siinä tilanteessa, ja
loppujen lopuksi Herralla Jeesuksellakin oli tällainen Getsemaanessa tällainen sana, että Isä, tapahtukoon sinun tahtosi. Mutta vielä yksi Raamatun paikka Jeesuksen nimen arvoa ylistää, kun apostoli Paavali sanoo näin, että kerran kaikki polvet notkistuvat Jeesuksen nimessä ja kerran kaikki kielet tunnustavat, että Jeesus on Herra. Se tarkoittaa sitä hänen toisen tulemisensa hetki. Jeesuksen nimessä tänäkin päivänä annetaan syntejä anteeksi. Sinäkin saat aloittaa uuden vuoden omat syntisi anteeksi uskoen Jeesuksen nimessä ja hänen veressään. Nimi merkitsee persoonaa. Veri, mitä se merkitsee? Se merkitsee hänen lunastustyötään. Jeesuksen nimi ja veri, hänen persoonansa ja hänen työnsä on tuossa sanassa. Siksi sitä on hyvä käyttää. Jeesuksen nimeen, aamen. Nouskaamme nyt tunnustamaan yhteinen kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas suonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhään yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Ilmoitetaan, että loppiaisena 6. päivä on messu seurakuntakodilla Jorma Sutinen. Ja ensi sunnuntaina kello 10 sana Jumalan palvelus seurakuntakodilla. Viime vuoden alustava tilasto kertoo, että seurakunnassamme on kastettu 8 henkilöä ja kuollut 23 henkeä. Seurakuntaamme on muuttanut 43 henkeä ja seurakunnasta on muuttanut pois 45 henkeä. Kirkkoon on liittynyt 2 henkilöä ja eronnut 7. Ja jäsenmäärä on vähentynyt 22 ja se on nyt 1153. Seuraavan esirukouksen jälkeisen virren aikana kannetaan kolehti päihde- ja kriminaalityöhön eri järjestöille kirkkohallituksen kautta.
kiitämme sinua, ihmiseksi syntynyt Jumala. Kiitämme ja kumaramme sinua. Riemuitkoon koko maa, vapahtaja on tullut. Taivaallinen Isä, me rukoilemme sinua kaikkien omiesi, koko kristikunnan puolesta. Muistamme kirkkoamme ja seurakuntamme lähetystyötä, sekä niitä kirkkoja ja lähetysjärjestöjä, joiden kanssa olemme työyhteydessä. Kannamme eteesi nimikkolähettimme. Anna kaikkien kansojen kuulla ilosanoma poikasi syntymästä. Rukoilemme läheistämme puolesta ja niiden puolesta, jotka ovat pyytäneet esirukoustamme. Muistamme kaikkia niitä ihmisiä ja asioita, jotka hiljaisessa rukouksessa tuomme nyt eteesi. Rukoilemme sairaiden ja kuolevien puolesta. Anna joulun sanoman rohkaista heitä tarttumaan iankaikkisen elämän toivoon. Rukoilemme kansojen ja niiden johtajien puolesta. Varjele heidät vallanhimosta ja anna heille viisautta toimia niin, että kaikkien ihmisten olisi hyvää elää. Rukoilemme sodasta ja väkivallasta kärsivien puolesta. Muistamme edessäsi vallan väärinkäytön uhreja, vainottuja ja nälkää näkeviä. Tee meistä kaikista rauhantekijöitä. Jumala Isämme, sinä lähetit poikasi maan päälle, ihmiseksi ihmisten keskelle. Siksi me tuomme sinulle kaikki pyyntömme, veljemme ja Herramme Jeesuksen, Kristuksen kautta. Riemuitkoon koko maa, vapahtaja on tullut.
Tähtäämme Herraa Jumalaamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Sinä olet antanut ainoan poikasi tulla maailmaan ja syntyä ihmiseksi, että meistä tulisi sinun lapsiasi ja pääsisimme pimeydestä valoon. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi,
niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meiltä pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Thank you.
tulkoon teidän henkenne, sielunne ja ruumiinne iankaikkiseen elämään. Herra kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osallisiksi pyhästä ehtoollisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiisi kanssa osallisiksi myös taivaan juhla-ateriasta. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja pyhän hengen kanssa. Aina ikuisesti. Kiittäkäämme Herraa. Kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauha. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa.